tärkeä rooli, koska Pampi voi alkaa tämä kappale soittamalla E-mollia, joka on erittäin selkeä soitus, melkein soittimella kuin soittimella. Jos osaatte soittaa kisaralla barreotteella, niin soittakaa sillä, niin saatte sammutettu. Se täytyy kuulostaa suunnilleen se komppi tältä. Säilyttävät sen rytmin. Elikkä soittakaa aina siellä, seuratkaa myöskin, missä vähän täällä mennään. Silmät ylös vaan luoteista, kun alkaa oppia nämä kappaleet ulkoa. Niin mennään kokeillaan vielä, elikkä pistetään sille, että siinä jatkuu semmonen menevä meininki. Ja ykkaa, koo ja koppi! Tästä on tätä kyllä. Ja melodia menisi näin.